Tää voisi olla vähän 110 hankalaa ajaa. Joo. Mut se olisi hyvä se Lada Tartsani. Se olisi hyvä näköistä tulee, kun täällä kun ajelee, niin näkis vaan 110 niinku toi kroppa tavallaan niinku näkis. Mun päin ylempi ja levy on niinku hetkinen. Joo, onko mulla muuten väärin päällä? Sinun mä menisin varmaan ainakin tonne. Tuossa on vähän liian paha näköisiä. Joo, ja muutenkin niin se on tosta se täällä se kotona. Ja tosiaan täällä sen verran ne jotain kertaa pitäisi olla sit semmoset kyltit, kun ollaan menossa alueelta ulos. Mutta lähinnä jos on hoitometsää ja sit semmonen hakkuu aukee, niin sit ollaan rajoilla jo. Mutta tommonen mutavelli, niin siitä ilmeisesti on lupa ajaa. Joo, sano, että kun kuria seuraa, niin pitäisi suurin piirtein olla. Mäkään muista missä se laavu on, mutta tässä se sitä haeskellessa niin tulee ajeltua. Joo. Piru, kun tää vaihelaatikko on niin vapaan. Oli maastua käytössä. Suomessa vaan. Päästä sinne. Vaan sattailee siinä ihan niinku muiden miehinä. Kannattiko tää tankata täyteen, kun täällä kun menee tankki puhki, niin menee 60 litraa bensaa hukkaan. Tää ei ehkä ole ihan kaikkein helpoin laavupolku. Ei. Tossa kuorma-autossa mä olin silloin viimeksi. Joo. Se oli kyllä, kun se ajeli tosta tämmöstä, mihin helvetissä menee, ei nyt ollut tuntunut missään. On aika kivikkoinen, koska mitenkään täällä päästään sivistyksen pariin. Ei välttämättä tästä kauheasti tällä hetkellä. Täältä se just hauskaa on. No. Se on varmaan hyvä, vaan mennä vesillä. Se olisi liian helppo. Joo, en mä tiedä, tää on helpompi tästä. Ja plups sit ollaan snorkkelivarasta. Oli tänne suuntaan selkeästi. Sitten kun he on merkannut näitä, niin näet täällä on rasteja, niin sanot, että älkää rikko, kun noit vaan sanoo, ei tarkoituksella, mutta korjataan, jos rikotaan. Niin joo. Ja kutsuin
sanoivat sitten, tai sanoi, että... Ja viikon päästä voidaan pelastaa Ruotsi pinteessä poistaa valmiina pelikentällä. Joo, ja sanoi, että tervetuloa vaan katsomaan, että se on kyllä kilpailu, mutta ei heillä ollut mitään palkintoa, että Itosen saa voittaja. Joo, no siis vähän se joskus oli niissä Juupan juonelmastoavalaisissa. Joo, ja sitten kun sitä varten he oli hiljaa tästä, kun heillä on nyt tää rastituspäivä, Niin, kyllä. niin heillä on tarkoitus järjestää sit tässä myöhemmin niin sit varsinainen se safari juttu, Joo, että voi olla niin sitten, joo. että sit jos olisi vaikka kalustoa, tultaisi vähän enemmänkin. Joo. Ja sitten... Siinä on sama nyt sä se kuski olet, mä en voi muuta olla Mä tässä. en ole laavua nähnyt vielä. Laavua tässä musta oikealla. Ai suola. Joo. Täällä on täällä omat parkkipaikat. Jep. Siinä. Täällä on paikka. Oikein. Tänne ei tiedä mistä siitä pääsee. Tossa on niin näyttävästi pääsee. Ehkä siitä pääsee. Mä oon tällainen puoliksi turvavyössä, kun turvavyö on mun käden Joo. alla. Tarkoittaa se fiksumpi, että me vaan olkapää sijoiltaan. Niin. Mä kadotin ne muut. Ja meni ton jonnekin on tuolla näkyy katto. Onko tää sama retki, se on viime En tiedä. Alkaa nyt jäätä vielä havaittamassa niin kuin silloin. Niin. Rait ei pysähdy kovin mielellään tää auto enää. Pääseekö sä tosta alas? Ja mä mietin sitä, onko toi fiksumpi reitti mennä tuolta. Se vois olla. Mä en muista menikö mä tossa vai oliko tuolla paikka, kun... Mä menen kohta... Rekat siitäkin pääsee. No. Sitten sen huomaa. Ei tuu, kun nyt oli jarrut pitää vielä näin hyvin, niin tässä ei... Kun ne tossa kohta ei lämpiäkään. Joku otti kiinni, en tiedä sitä. No nyt on sitä sun jäätäskin. Niin jo. Ja just aamulla vaihdon naftarenkaat hyvä pois. Ei. Ei kannattanut pitää vittu. Ei näin kun... Sulla on asfaltti on niinku lähtökohtaisesti ja täällä kun sukin. Poikettiin sit pois. Oho. Tää on hiukan antaa. Tuoppu maa vai? Jos minä tietää, onko se öljypohja vai puskuri, mutta... Sen jossain vaiheessa huomaa. Ihan persilleen.
Joo. Siinä se pelastus on. Epäilen. Kollander. Joo, mä katson heti kun mä pystyn. Joo, hyvä. Niin. Joo, mä katson heti kun mä pystyn. Me ollaan, yritetään päästä tästä tämmöstä kalliosta mäkeä ylös. Meeks mä tonne ulos ja ota se rampin saman tien? No se voisi tehdä joo. Joo, mä menen ulos. Joo. Mitä sä ajattelit tuosta siellä? Pujottelee tosta jotenkin. Okay. Mä en tiedä. Tietty tuonne taas, mä melkein menisin tuon ylämäen puolelle tosta. No, sä teet rahkaa. Joo. Se on aika kivikkoista. Joo, aika kivikkoista. Joo, mä olen tuossa. No, tässä nyt vaan toi terävät. Niin joo. Oikeesti pitäisi ottaa toi ramppeja sinne, se vähän loivaa nuo kivet vai? Mitähän tää auto on nähnyt armeija? Ei liikuta mihinkään. Tuu alaspäin vähän matkaa.
Tippuuko toi tosta tonne päin jo kiven päältä? Onko siellä tilaa? On. Joo. Jep. Vasemmalle. Nyt suoraan. Tää pakellityratti kestää. Nyt oikealle. Joo. Ottaako? Joo. Vasemmalle. Joo. Ihan omalla. Ja auto ajatteli, kun se pääsi armeijasta pois, pääsee eläkkeelle helppoihin hommiin, niin paheni vaan. Sun kannattaa varmaan kans joku panssarointi tehdä tuonne pohjaan. Tossa sanoin nyt Samarassa. Jaha, liikenteenohjaus oli siis sinne päin. Tässä varmuuden vuoksi noin autoja menee molemmin puoliin. Niin jo. Kun ei näe mitä täällä tulee. Parempi vaan mennä kun... Sait ampua. Tuolla se sammui näin. Jää yhtään sinne.
itsemme. Oi itseolle. Täällä on nämä vaihtoehtoiset reitit, että vettä tai jyrkkää ylämäkeen. Jeppivat, se olisi kyllä mukava. Jos toikin kiertää ton, niin meidänkin täytyy varmaan mennä ton oikein. Tää on vielä niin kauan, kun saa avaimesta käyntiin, mutta joutuu kammesta kääntää sitä jossain vaiheessa startti hyytyy, niin... Niin, mutta mieti vähän noille, joista niin, kampeekaan. Jep. Tää voi vaan kysyä, että miten vaikka startti hyytyy. Niin. Haluatko Priorasta ohjaustehostimen tähän? Haluaisin jarru tehostimen tähän. Ei, sä ei tässä ei oo sitäkään. Ei, sillä on... Sä väität, että vakio nivakin menisi täällä paremmin. Joo. Ei silti, jos mulla olisi niva, niin mä laittaisin kyllä siihen sen tiheämmän. Tiheämmän välityksen. Joo. Isommat se renkaat ja... En mä siitä tiedä, En mutta mäkään siitä, mutta... ainakin se tiheämmän välityksen, että sais oikeesti tuon ryömintä vaihteet. Se on sanottu, että jos tiellä on vettä, niin siihen ei saa autolla ajaa. Niin jo. Se on kaatunut puun pois taas, että se estää liikenneen. Se. Joko meitä kahden kannon välistä tai puu ja kannon välistä. Tää tulee Toivu vastaan, niin se meni ohi. Mäkin tässä puutuvalla sinun Windsor-paikka oli ja sitten nyt taas ei näin pitkään. Niin. Helposti. Joo. Sitten jostain sopivasta välistä jos päästä vasemmalla. Jommalla kummalla puolella kattoo. Keskellä kantua. Täällähän on ihan asfaltoitu siellä. Kupulakiviä. Maatalla on mukavemmin mennä kuin kävelle tätä. Juu, tässä ei muuta kuin heiluu käveleminen nilkat. Jep. Tässä menee teuna vastaan äsken jo koskes kynsi. Sekin auto oikein tehostimen kun oli, niin se ei ole niin kynsille koko aikaa. Tääkin taas nyt pitää vaan tietää. Niinpä. Kuljettaja seurattaa tuolta, menee tuossa. Kuljettaja alkaa seurata tällä hetkellä tuota autoa. Tässä on jo ohittavaa. Tässä on sit aika semmonen... Olisiko semmonen iso renkainen auto kyllä täällä? No niin, tässä on liedot renkaat, vaikka vakio koko kun raapii siellä kiinni. Ei oo. On puu aika lähellä. Joo, on täällä kuitenkin 40 senttiä matkaa. Sen puolesta voit mennä. Se näytti, menkää se vähän helpompaa niin. Oliko se vaikeampi reitti? Vähän kuitenkin se huijas meitä. Jos täytyis päästä tonne. Tai tonne, tai jostakin. Mut eikö sä tosta pääsis kaikkein parhaiten? Mä luulen, että tuo on vetelää, mutta tuo on jännemmä aika. Niin on, mutta tosta sä varmaan pääset parhaiten, mutta sinä päätökset teet, mä istun vaan kyydissä. Ja klups tuulivasiasti vedessä. Jep. Lentelyksessä jossain.
sen tulla tuolta. Ajelee tuolla luu ulkona. Täytyy kun laittaa luu. Joo, kovasti. Ja se on sitä, mennään, jos tässä päästään yksin menemään, niin sama polku takaisinpäin, mutta ei me vaan löydetä sitä polkua enää. Mutta jos toisinpäin mä niin etelä, niin siitä oli niin helppoa, että ei kannata sille kivikkuille. Nyt meitähän jää jotain makkaraa paistaa. Etkö ollut jossain autoparkissa tässä? Kyllä tässä makkaraa täytyy syödä, kun ei enää puristusvoimaa käsissä. Tää piirretään pois, niin ei nauhoitu. Tuo avoauto näyttää nyt siellä liikkuu toi grilli katos yksinään. Niin joo. Kyllä niitä on harmittaa, jotka ei lähtenyt tänne. On ollut kratsi tai siliki ollut ihan Otapas valosta. Onko meidän autossa tulma? Mä luulen, että en nouse sillä pakilla nyt. kokeile. Saatko sä käymään edestä? Kyllä, varmaan katsotaan tuo yhden startti, mutta huonoa kammetakkaan nyt. Kyllä se käymään. Oi saavarilta. Ajattelin, että olisit eteenpäin. Ei, melkein eteenpäin mennään. Otapa ihan videokuvaa nyt. Ei paljon olisi kiinni. Loistuminen ei hyvä. Onneksi mulla on hyvä retki. On tässä joku ajan muukin. Sammutit sitten. Ai saa. Mä myös laittaa ne mun vanhat retkikengät, kun niille ei olisi niinku sillai väliä. Niissä on vaan se huono puoli, että niin voi kulkea niinku märässä ruohikossa, mutta ne ei piirsi vettä niinku kahalussa. Nää pitää sitten on vartensa vettä. Tähän kulkee ilman, vaikkei moottorissa on. Jep. Hauska tunti. Onneksi tuolla on iso rakuni tai vesi poistuu. Selvisitkö vaataajalta kuivin jalan? Ai saat. Ei se näytä pahalle. Jos sä kato silleen ylitys pienempi, että ei ole pakille mitä niin. Sanotaan noille, että aina sanottu, että jos ei etuperi pääse, niin takaperi pääsee. Katsotaan meidän jakaa. Se voi olla, että se sai sen. Ei saatana. Taas on juusto. Niillä on joka kuukauden ensimmäinen lauantai. Okei. Ajo. Joo.
Että sit voi joskus tehdä semmoisen, että varmistetaan vielä sit silloin ja tullaan tänne. Ja sitten sama vesilätäkkö. Mistä tossa tyhjäkäyntiä vähän isompi? Tuo. Sitten ei lennä paskalaamaa. Tossakin täytyisi olla joku suojaton. Koska tää on kuitenkin tämmönen, että siihen voi tällainen. Se on vähän semmoinen, että nykyaikana kun ei oppinut on tommosia avonaisia pyöriviä vehkeitä, niin tää yritin, kun päästiin. En näe tätä. Hyvä, se oli menneen sulle vielä. Ei me tässä kyllä ollut tultu, mutta en mä tiedä. Kaalastu se paperi sinne. Pakko pyyhkiä tuolla ikkunaan, ei tuossa näe muuta, mä haen paperin vielä. Aina. Oliko siinä ulkopuolella, kun se on pyyhkäses vähän Ota pyyhkiä niin huonosti. Se käy tuolla kääntymään. Niin, se oli. Mun mielestä pitäisi tonne päin kyllä. Mä luulen kanssa, mutta käydään kääntyy tuolla, ei oikein muuta voida. Nyt pitää ihan ajattelua. Joo, annetaan oven. Joo. Mä kytkin tällä taktiikalla. Jaa. Tää on ihan mielenkiintoinen asento. Joo, selkeä. Joo, mitä se sanoo? Pieni pakki, niin se paranee. Katsotaan miten käy. Meinaatko? Mutta eikö se kaadu, kun löytyy okei. Eli mitä se tällainen nousi? Eli takarenkaan nousi kallio. Eikö mä pääs tästä ylös? Ja vaan nyt tulis. Joo. Helpottaa kun ne tietää, että on reiti, että vähän äsken jätti tältä ja oltiin syvällä. No nyt tahtos. Onko nyt tuloväylä tosta? Mä tiedän. Joo, Se samalla olisi näyttäisi ajokelpoiselta. näin päin. Tuo kattoo vaan lisää haastetta se Tio siellä päinkään, että ajakaa nyt vaan kuvittaa. Ei näytä kyllä hyvältä tämäkään suuntaan. Ei. En tiedä.
Ei tää nyt taas olisi uudistus. Tuonne päin mä menisin kyllä, mutta Niin. kun näet ihanne tästä autosta. No tasaisempi menee tonne vasemmalle. Joo. Se on hyvä. Se ottaa Mä en ajan. ole ihan varma sittenkään tästä reitistä. Eikö mennä tuo toinen reitti? Sittenkin näytti paremmalta. Tämähän oli hyvä reitti. Ei tässä ollut mitään. Ja sitten Sitten tuolta... En mä tiedä vai tuolta kun mä tultiin. mennään vasemmalle. Tää on yläpäin puolella vai se alaspäin paremmin. Täällä on ainakin mitätöity pinta. Ehkä.